Koti-Suomeen Helsinkiä. Rullella kohti lähtöpaikkaa itsetä 03. Ollaan tuossa lähtövuorolla 3 hetkiveneestä. Tulee meidän starttivuoro. Tästä sitten startataan. Me ollaan suoraan reitille. Suuntautuu aluksi tuonne kohti Portugalin rannikkoa. Noustaan tuonne noin 11 kilometriin. Jarmotan lentovuorossa Helsinkiin itse. Vaan päästään tuonne matkalentokorkeuteen, niin hän kertoo vähän lisää tästä illan reitistä ja katsotaan myös on viimeiset säätiedotteet tuolta Koti-Suomesta. Tässä vaiheessa